Hän on kaikkensa antanut tälle päivälle. Oita, tuoksuu tosi ihanalta. Wow. Tos, okei. Hyvää huomenta. Huomenta. Tänään mä oon... Se tuli kuin... Minä? Se tuli kuin joku lintu, ei se käynyt mun korvussa. Tänään me kuvataan mun isosiskon kanssa videota, jossa mä vastaan sille kaikkeen 24 tunnin aikana kyllä. Mä vähän 4 tuntia. Hei, veikatkaa tässä vaiheessa paljon meillä on ikäeroa mun siskon kanssa kommenteihin. Niin, katsotaan. Katsotaan, kuinka hyviä olette arvailemaan. Mut joo, mitä sä haluat tehdä nyt sitten? Mä luulen, että me aloitetaan siitä, mistä sä aina sanot mulle ei. Muuten, mut kun tänään mä saan päättää, niin nyt mä menen sun vaatekaapille ja ilman, että sä edes näytät mitään ilmettä, niin mä saan laittaa päälleni sieltä ihan mitä mä haluun. Siis mitkis aina, kun se tulee tänne, niin se on aina tälleen hangosta. Ei kerennyt pakkaamaan mitään mukaan. Voi kun lähen kiireellä, ei ole mitään vaatteita. Saanko lainaa tätä, tuota, tätä? Ja mä aina lainaan pitkin. Niin, mutta tiedätkö, kuin helppoa se on, kun mä lähden hangosta ja sit mä tuun tänne vaikka viikoksi, niin mä otan vaan omat pikkarit ja hammasharjat. Ja sit mä siellä... Otatko ees omia pikkareita? Otatko ees omia pikkareita? Ihan uudet farkut löysin sun kaapista. Tää hittoo. Mä laitan varmaan nää. Tässä on mun fitti. No mikin se fitti? Miksi sä oot koskaan käynyt aromahieronnassa ja mä oon aromahieronnan suurkuluttaja, älkää mainatko alakerrassa pojat remppaa, mut mä oon aromahieronnan suurkäyttäjä, Mikala haluu tänään testata sitä. Niin mä käytän nyt mun kontakteja hyödyksi ja katsotaan, jos mä saisin vaikka voitettua sen meille tähän aamupäivään. Louis Vuittonin Patun lemppari hajuvesi, mitä se ei ikinä anna mun käyttää, se tyyli piilottaa sen, kun mä tuun kylään. Niin nyt lähtee, missä se reikä? Ei noin paljon! Mä sain hoidettua meille ton hierontapaikan ja me saadaan 1,5 tunnin päähän meille aromahieronta. Oh my god, kato. Kato mikä lähtee mun päälle tänään. Mä ootte yrittänyt piilottaa tän, mä löysin. Eikö tulla jo? No, mutta... Muija on ollut siellä Et ota niitä. Siis sä oot yrittänyt piilottaa kaikki. Totta kai hän halusi taksilla sinne hierontaan, niin nyt tässä tilattu. Säkin liikut aina taksilla. En. Missä hieronnoissa siis oot käynyt? Me tultiin hierontaa tänne Palase Wellnessvaahan ja mä oon itse asiassa käynyt täällä mun äitin kanssa ja pari kertaa myös Jessen kanssa. Tää on ihan superhyvä. Tää sijaitsee ihan tässä keskustassa Boulevardi 32. Sä oot valmis? Mä oon valmis, joo. Yes. No, mitä tykkäsit elämäsi ensimmäisestä aromahieronnasta? Ihan 6/5. Mies. voittaa ehdottomasti Mehiläisen hieronnan. Ihan 6/5. Oli paikkoja, mitä mä en ole ikinä ajatellutkaan, että voi olla noin jumissa. Esimerkiksi jalat ja kädet. Niin kuin, ja sitten vaan löytyi. Niin kuin, että mä ymmärrän täysin, miksi sä käyt tämmöisissä. Nyt mä en tiedä, miten mä voin elää ilman tämmöistä. Mikki sanoi, kun se nousi äsken, että hän ei ole koskaan elämässään rentoutunut niin hyvin kuin nyt. Tultiin sateen suojaa hirveessä. No niin, kello on tällä hetkellä 1:30 päivällä. Sä et ole syönyt aamupala. Mikala ei siis syö ikinä aamuisin. En syö aamuisin, mutta nyt kello on 1:30. Nyt mä voisin ottaa aamupalan. Ja piknikissä on tunnetusti mun lemppari jääkahvit. Vaahtopaistipatonki. Ai että, mennään sinne. Ja maksatko mun aamupalan myös? Ja sanot, että ihan mikä tää on tää. Maksan. No niin, mennään. Mun hiukset ei siellä. Ja laitoit sit mun Burberryn takin päälle. No tota, sä et ollut tajunnut piilottaa sitä, koska sä et ole tajunnut mennä sun talvivaatteisiin. Muija nautti. Chai latet. Lemppari. Siellä se hyvin päättävästi kävelee kohti stokkaa. Säästä noin hajuveden. Tässä on ihania. Mä haluan jonkun uuden nyt syksyksi. Mulla on niin kesäisiä tuoksuja, niin mä haluaisin itse asiassa sen yhden, mikä sulla on kotona. Niin... Ah, se uusi, se Viva La Juice, minkä mä sain. Joo, mä en ole vaan nähnyt sitä vielä, mutta... Kes haluaa, että me ostetaan erilaisia maskeja hiuksille kasvoille ja sä haluaa pitää jonkun spa. Illan kotona. Se on ihan sikapaljon näitä
oikein valita. Tää on muuten tosi hyvä. Nää näyttää ihan. Joo, just. Jep. Tosi paljon se maksaa. 30. No joo. No joo. Joo, ei oo mun rahoista. Näistä hajuvesi löydetty, kasvomaskit löydetty. Ja sit mä oon nähnyt ihan sikana, kun sinä ja Deria juotte semmosia. Ei ihan sikana, älä nyt niin. Mä oon nähnyt ihan sikana, mä en tiedä missä te ootte. Mut semmonen, onks se niinku joku pöllö? Semmonen drinkki? Aikuisten. Mikä? Semmonen Deria, te laitatte aina päivitykseen semmonen pöllö, tiiätsä? Aaaa, kämpissä, niin. Siis koktaili. Joo, sinne mä haluun. Oikeesti? Elikkä tässä on tämä pöllödrinkki. Ja nyt sitten... Hieno. Miltäköhän tää maistaa? Se kyllä selittyy mitä kaikkea tässä on. Nyt sitä painaa. Nah. Eikö se? Oh. And now you know I am always here. Tässä on nämä meidän maskit. 16 € maksaa kappaleet. Aika kallis. Ei onneksi ihan 30. 20 pöllöt. Jep. Ja Mikala ei ole kuulemma ikinä elämässään käynyt jalkahoidossa. Voitteko te kuvitella? Mä haluan vaan tietää, missä kunnossa on harakan varpaat. Onneksi sä et ole nyt mennessä hoitoon. Mutta jalkahoitoon. Niin? Jalkahoitoon. Joo. Mitä? Tiedätkö viittää? Joo. Tiedätkö jalkahoidon minulle? En missään. No joo, voin tehdä. Anna tänne nyt. Haluatko sä, että mä teen vai haluatko sä joku muu tekee? Joo. Yllätys, että hän valitsi jälleen kulkuneuvoksi taksina, kuka tämän kaiken lystin maksaa, no tietenkin patukka. Mulla olisi lompakkoa mukana. No kyllä mä sen tiiä. Käydään kokeilemaan onnea. Ja... Etitäänkö me se? Mikä? Tässä on Luxury Nail Spa Tripla, niin siinä olisi niin kuin vartin päästä aika. Jee, löytyy aika meille molemmille. Otatko se mikkis kanssa keelilakkauksen? Otan. Mä otan valkoisen. Minkä värin sä otat? Valkoisen. Hieronta sen kun jatkuu, ei että. Mitä sanoit? Niin paljon jalkahierontaa tänään, että on ihan kipeät koivet. Ite valitsit. 110 € maksoi tämä äskenen. Mikä oli kysymys äsken, jos mä voisin viedä sen syömään vähän paremmin? Ja kolmeen. Sä unohdat sen kolmen ruokalajin. Okei! Okay. Kato, kun mä yleensä syön vaan sen pääruoan ja mä syön aina hampparin. Mut nyt mä haluaisin semmosen fiinimmän version siitä ja kolmen ruokalajin. Alkuruoka, pääruoka ja jälkiruoka. Älä unohda viinejä. Ja kuulemma viinipaketti. Niin mä vähän googlettelin, että mistä me saatais semmoista vähän parempaa hampurilaista, niin Burgers and Wine Triplassa on kuulemma luksurihampurilaisia. Sieltä saa siis niinku sisäfile hampurilaisia sun muuta. Mitä siellä oli karhua ja kaikkea. Niin mehän lähdetään nyt sitten sinne ja pikkusisko tarjoaa nyt sitten tämän roundin, niin pääset syömään kunnolla. Alkuun kohtailin. Joo. Toi ginger lips kuulostaa ihan sikakivalta. Joo. Mä voisin aloittaa sillä. Jahas. Vai niin. Otetaan toi viinipaketti kans. Jahas. Oliks se hyvää? Vaarallisen hyvää. Ai vaarallisen hyvää. Tässä on nyt nämä hampurilaisvaihtoehdot. Mä en itse asiassa koskaan maistanut karhunlihaa. Ja sit tässä oli sisäfilettä. Aika herralihan pihviä. Ja on tainnut maksaa. Mitäs mieltä oot ollut tähän asti tästä päivästä? Onko ollut mieluinen? Lopet. Siis päivä on ollut tosi kiva vaihtelua. Samalla hito raskas. Täällä he... Muija ei ole käynyt muuta kuin hemmotteluhoidossa ja päivä on ollut raskas. Tämmösen vähän se kukkaisen pikkasen makean. Yes. Makean valmoviinin. Kiitos. Pussun kanssa mennään punaisella Portugalista Douron alueelta. Vähän semmonen hedelmäinen, vähän kevyempi, pikkasen kuiva, niin se on hyvä rasvasen pussun kanssa. Tässä on meidän pääruuat. Mä otin itselleni tän sisäfile hampurilaisen ja kukkakaalia. Meidän viinipaketin viinit. Vitsi, että oli hyvää. Hei! No? Ravitutun väestövessassa. Siellä oli kuukautissiteitä, tamponeja,
deodoranttia, kuiva shampoota, ihan sikahyvä valikoima. Hannassa hyvä just, että siellä on päpeä. Mikki sanoisi vielä jälkärin kanssa viski sauvori ja mä otin tämmösen jonkun chili jutun. Chili margarita. Siis Mikkis mietti, että sä haluaisi mennä tuomiokirkkoon. Okei, lauantai-iltana, mutta mä en ole ikinä käynyt tuomiokirkossa. Se on varmaan kiinni. Mut ehtoollisviinit on varmasti. No niin, sä voit saada ne varmaan jostakin ihan muualta. Se on pyhä. Ja sitten olisi vielä meidän jälkiruuat. Hieronta oli mun mielestä ehdottomasti tämän päivän kohokohta. Siis jalkahieronta oli ihan super, mutta 3 viikon työputken jälkeen niin toi aromahieronta oli sen vartalolle semmoinen, että huusaa. Ja ruoka oli ehdottomasti siis top 10 näin 5 vuoden sisällä ainakin niin kuin top 10 heittämällä, että oli oikeasti ihan superhyvä. Kiva. Joo. Ja nyt haluat vielä bilistä. Mä haluan bilistä ja sen jälkeen poreisi, sitten saunaa. Milloin mä pääsen nukkumaan? Kysymys kuuluu, milloin patukka pääsee nukkumaan? 24 tuntia taksissa, eikö sä ymmärrä, että me istutaan vielä huomenna aamulla Kokeillaanpas vetää tuo vihreä tuosta. Jos vanha kun vielä jos. No ei ihan sen mennä. Jes, saavuttiin just kotiin. Mikala on toden teolla nauttinut tästä päivästä ja ottanut sitä kaiken irti. Voit tulla tänne. Hän on kaikki antanut tälle päivälle. Elikkä laitetaan nyt nämä maskit, mitä Mikala halusi. 16€ maksaa nämä maskit. Kappalehinta, todella kalliit. Toivottavasti sä muistat, että on ollut sulla päällä sitten huomenna. Oita, tuoksuu tosi ihanalta. Vau. Wow. Mitä olis kokee? Siis jatkossa täytyy miettiä todella tarkkaan, kun kuvaan mun siskon kanssa videota, että mä vastaan sille kaikkeen kyllä, koska sen agenda oli tänään käyttää mun lompakkoon juomiseen. Oi ku ihana viileä. Noin. Ihana tämmönen spa-hetki. Ihana. Millaiset näistä meidän varpuleista tuli? On ne hienot. Isosisko on jälleen elävien kirjoissa. Nukku vähän pidempään tänään, joten valitettavasti 24H meni umpeen. En nyt saanut kahvia sänkyyn ja se oli mun viimeinen toive. Oliko sulla kiva 24H? Oli. Oliko kiva aamukin? Ei. Moi moi!